Hellurei. Tällaista seuraavaa videota ei olekaan vielä tehty, mutta joku semmoista meni toivomaan, niin päräytetään ilmoille. Kokkausvideo. Nami nami. Tarkoituksena olisi vääntää tuosta naudanlihasta semmoinen mausteinen wokki. Ehkä kevyttä nuudeliosastoa sekaan ja vilkaistaan tuohon pöydälle vähän noita tarveaineita ja ruvetaan valmistelemaan. Eli lihaa. Onpas hyvät valot mulla täällä. Mä näen itekään mitään. No se on kuitenkin naudanlihaa, sisäpaisti. Mitäs muuta? Valkosipulia, inkivääriä. Chilit mulla jäi vielä sisälle, pitää käydä hakemassa. Porkkanoita, paprikoita, kesäkurpitsaa, purjoa, kaaliva, papuja, nuudeleita. Mausteosastolle rytmittyvät myöskin pippuria, soijaa, omenamehua, chiliöljyä ja oliviöljyä itse kärventämiseen. Oi, anteeksi. No tuoltako se valo nyt tulee? Helkatti. Eli näistä tarpeista pitäisi vääntää semmonen wokki, että napa tärisee. Käännetään näyttö. Noin. Mä rupeen sipeltämään vihannesta ja lihaa ja sitten kärvennetään. Katsotaan mitä saadaan aikaan. Noniin, lähdetään liikkeelle. Eli wokissahan on olennaista, että kaikki on valmiiksi sipellettynä YMS. Koska siinä vaiheessa kun paistaminen alkaa, niin et kerkeä enää leikellä lisätarvikkeita. Ja lihaa mä leikkaan viimeisenä, koska vältämme ristitartuntaa. Eli likaantumista. Sveitsi on teroitettu. Ja ennen kaikkea ruoanlaitteessa täytyy muistaa puhtaus. Kädet on pesty, muistan elävästi vuonna 1994, tammikuuta se oli, ne on pesty. Ja ruvetaan sipeltämään. Kaalista joutaa muutamat päällimmäiset nahistuneimmat lehdykät huipsun hituusvinkulaan. Ynnä tuo yksi lehti, missä on hintalappu, mistä se purkaantuu. Vitu homo, se on yksisuuntainen katu ja just toiseen suuntaan. Kaalista käytetään about kolmannes. Ehkä vähän enemmän kuin mitä leikkasin, mutta aloitetaan tuosta. Ja oikein ohueksi suiruksi, niin se kypsyy sekuntien murtoosissa. Tämä veitsi ei todellakaan ole mikään erityisen hyvä. Muistelen ostaneeni tämän vitosella jostain City Marketin alennusmyynnistä. Noin vältimme suurimmat vammat. Ja hetkinen, mitäs mulla tulee eniten? Mulla tulee kaalia melkein. Eniten otetaan kulhoon odottamaan. Ehkä tuosta vielä tommonen slice lisää. Sitä kyllä vieläkin lisää otetaan. Ja voin todellakin sanoa, että tää veitsi on muuten köntistä. Otetaan vielä palaa, kun kaali kuitenkin jonkun verran pienenee, kun sitä kypsytellään. Niin tommonen pätkä. Siirretään kaali pois jaloista. Noin. About yhtä nopeasti kaalin kanssa meillä kypsyy kesäkurpitsa. Näyttääpi hyvältä. Otetaan sitä tommonen pätkä halki
enimmät siemenet pois. Kesäkurpitsahan ei maistu oikeastaan yhtään miltään, mutta se imee hyvin noita muita makuja. Tämä on itse kasvatettua, ei tosin minun itse kasvattamaani, vaan erään tuttavan, joten tätä ei tarvi hirveän tarkkaan kuoria, jos ollenkaan. Otetaan tosta enimmät. Jotkut sanoo, että toi kuori on kitkerää, kun sen kypsentää. En tiedä. Enkä suoraan sanottuna välitä. Mä pistän siihen semmoset mausteet, että sillä ei paljon joku kesäkurpitsan kitkeryys puske läpi. Noin. Vedetään siitä semmoista siivua. Puolet pöydälle niin kuin perinne kuuluu, ei haittaa, siinä on vaan enempi makua, siinä on vähän linnun paskaa pohjalla. Niin se tuo kivasti salpietari siihen semmoista baittia ja twangia. Chili buble. Sitten otamme uhriksemme paprikat. Homot, se on yksisuuntainen. Siis uskomatonta, eikö nykyään autokoulussa opeteta kielletty ajosuunnan merkkiä? Tai ehkä vielä uskomattomampaa, ehkä 60-luvulla opetettiin, mutta yleensä ajaa kaikki vanhat rusinat väärään suuntaan. Paprikasta teemme tommosta tikkutyylistä ratkaisua myöskin. Noin. Ja koska olen paprikan ystävä ja luulin, että minulla on niitä 2, mutta eihän mulla näköjään olekaan. Oi perkele. Heidinkö minä se jo rossa? Paprikaa tulee esiin. Tulee niitä oppimus. Pitää pärjätä. Pitää pärjätä yhdellä. Purjo. Kanta pois, sitä ei halua syödä kukaan. Otetaan siitä 2 tuommoista pätkää noin. Siellä tuli vettä paviljonin katolta. Uloimmat kuoret pois, koska siellä voi olla hiekkaa kautta kakkaa. Noin. Vetästään näyttävästi halki. Ja tikutetaan tämä myös. Tämä veitsi on todella onnettomassa terässä. Vaikka minä tämän juuri kävin tuolla raudalla läpi. Noin. Ja tämä purjohan ei kyllä riitä yhtään mihinkään. Sitäkin pitää ottaa lisää. Mutta mikäs kiire meillä tässä kesäillassa on? Iltapäivässä. Kello ei ole vielä 5 käsittääkseni. En ole seurannut ajan kulkua. Riittäisikö toi? Otetaan vielä pätkä.
Ai mitä sanotte? Pätkäs babrikaa, ei kun burjoa tuosta. Tätä renkaita tuosta. Kato. Tämän takia ulomat lehdet pois. Au. Tosta. Näistä minä käytän tätä ihan vihreintä osaa antamaan väriä. Ja on se siinä tietysti myös makua. Tästä voi tulla ennätys pitkä video, nyt 10 minuuttia, kun tosi peltänyt näitä heiniä tässä. Noin, mitäs sitten? Samaa tahtia noihin pavut. Papuja. Komissaario Urdu. Tuo määrä riittänee. Enimmät etanat sieltä välistä pois. Kävin nimittäin, kun äsken kävin näitä ostamassa ja meinasin ottaa yksiä toisia papuja, niin siellä olikin parit etanat seassa, niin mä jätin ne sitten ottamatta. Se on hyvä määrä papua. Sitten parit porkkanat. Porkkanat parantavat yönäköä, sanottiin toisen maailmansodan aikaan. Siitäkään minä en tiedä mitään. Sen tiedän, että ainakaan minun ulkonäköä ne ei ole parantaneet. Tai sit minä en oo syönyt niitä tarpeeksi. Sanovat kyllä myöskin, että jos porkkanoita syö liikaa, niin rupeaa muuttumaan keltaiseksi. Ite mä luulen, että jos rupean kellastumaan, niin se johtuu kyllä enempikin maksakirroosista kuin liiallisesta porkkanan syönnistä. Porkkanaa. Ai, ja tätä varten on mulla mitään astiaa. Eipä tietenkään. Hyvää yökkaa. Kannat pois. Kannat kattoon, etten sanoisi. Mihinkähän minä nyt nämä sipeiltäisin? No, koetamme keksiä jotain. Oi, porkkanat on siliputtu. Mitäs sitten? Inkivääri tekee kuuleman mukaan hyvää myöskin verenpaineelle. Siitä minä käytän lähestulkoon tämän koko jorman. Siitä otetaan myöskin kuori pois. Jossain määrin ainakin. Wokki ei ole wokki, jos siinä ei ole tuoretta inkivääriä. Tämähän on aika puiseva ja jos haluatte perehtyä myös muihin inkiväärin käyttötapoihin, niin kehotan teitä googlettamaan hakusanalla figging. Tämä muoto liittyy kyseiseen hakusanaan. Mutta sehän kannattaa vetää aika pieneksi, kun tää on semmonen kuitumainen kasvi. Vai onko tämä itse asiassa joku kasvin juuri? Kohan tuo nyt vähän liioiteltua tuo kuopala. Mene ja tiedä. Ja taas kadulla kulkijat katselee, että Urdu tätä puhuu itsekseen. Hän näkee pikkutukkoja. Joo, en mä taida enää tätä toista palasta laittaa. Voi tulla muuten vähän liian tiukat aromit.
Noin. Aina roiskuu kun rapataan. Seuraavana valkosib. Eli valkosib, jota toisin kuin inkivääriä ei voi olla koskaan liikaa. Käytetään jonnin verran, kunhan mä tässä suunnittelen. Pieni hetki. Pieniä kynsiä. Pannaan vaikka ton verran. Siinä on 10 kynttä. Helpoin tapa kuoria valkosipuli on antaa sille paukku, niin kuorihan putoaa sitä päältä suorastaan itsestään. Tuota minä en käytä, tuon minä käytän. Sanoinko, että tää on helppo tapa? En. Sanoin, että se on helpoin. Tää ei nimittäin aina toimi. Yllättävän usein se kyllä toimii. Kantoja minä en taida tällä kertaa näistä jaksaa irrotella sen kummemmin. Ja kyllä tuolla pehmiä, kun näitä paistetaan. Onpas mehukkaa, että nää tarttuu näppeihin ihan täysin. Olipas pieni. Pahkin. Ei noin pieniä. Äänet tästä videosta voi jäädä aika hilskistä, vaan normaalia kauempana. Mulla on tämä kamera nyt, missä minä yleensä pidän. Ja ei muuta kuin hakataan valkosipulia hieman pienemmäksi. Ja yritetään olla sotkematta enemmänkin noita kuoria tänne sekaan. Noin. He siirtyvät inkiväärin kanssa samaan seuraan ja kasvisosastolta viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä 2 kuivattua Thai chiliä. Siemenineen, kiitos. Niin saadaan kunnolla tunnetta mukaan. Näitä ei kannata hirveästi yrittää pieniä, koska tuo kuori niin onnettoman ohutta, se vaan hajoaa ja lentelee pitkin pihoja. Näin. Nyt meillä on kaikki kasvikset pilikottu. Mausteosasto hoidossa. Vaihdetaan lautaa. Otetaan muovinen, koska siirrymme lihaan. Ja tämän jälkeen ei enää siis kosketa kasviksiin, koska en halua, että lihan nestettä joutuu tuohon puiselle laudalle.
vetästään tämä kylmästi poikki tämä paisti. Oho. Aloitetaan tuosta pienemmästä päästä. Niin kun mä tän laittaisin, pannaan se tuohon, niin se ei valu pahasti. Paperiin. Minä leikkaan tästä ensin ohuita pihvejä, jotka sitten leikkaan ohuiksi suikaleiksi. Tämä olisi ollut helpompi homma, jos tää olisi ollut vähän aikaa pakastimessa. Niin tää olisi pikkusen kohmettunut tämä liha, niin tää olisi helpompaa leikata, mutta ehkä tämä onnistuu näinkin. Ja tämä oli siis, sanoinko, taisin sanoakin, naudan sisäpaistia. Halvin lihaköntti, minkä löysin kaupasta, naudanlihaa siis. Ja mahdollisimman pientä, ohutta suikaletta, niin se kypsyy sitä nopeammin. Vältetään sormien joutuminen lihan sekaan. Ja veikkaan, että tää liha on nyt mulla vähän niin kuin yliampuvasti liikaa, mutta voiko sellaista ruokaa olla, missä on liikaa lihaa? En usko. Joku voi nytten kokkikoulun käynyt ihminen sanoa, että ei noin tuohon suuntaan saa lihaa leikata, liikkaa se poikkisyy, mutta sillä ei ole tässä tapauksessa mitään merkitystä, kun tää paistetaan 600 asteisessa öljyssä, niin se kuivahtaa joka tapauksessa. Murealta vaikuttaa. Ja nyt annan tuon kameran pyöriä. Katso, se nyt meneekin vähän leikkelyyn jonkun verran aikaa. Terve. Aina pitää moikata ohikulkijoille, kun ne rupeaa tuijottamaan jossain vaiheessa, kun näet täällä jorisen. Mitä tässä oli tätä lihaa? Tätä oli 800 grammaa suurin piirtein. Jos haluat tarkat reseptit, saat ne toimittamalla 3000 € ruskeassa muovipussissa pieniä seteleitä sivan taakse sinne roskakoreille. Sitten minä muistinkin, mikä tässä hommassa oikein kusee. En ole muistanut ottaa kaljahuikkaa pitkään aikaan. Ottakahan, kun minä saan tämän palasen pieneksi. Niin. Noin. Virkistävä juoma. Lihapala numero 2. Ja huudosta päätellen sisällä on käynnissä joku perheen sisäinen konflikti. Seuraavan kerran minä kyllä pakastan tätä lihaa vähän aikaa täällä. Vittumaista varsinkin tämmöisellä nuljuveitellä leikata. Niin ja tämäkin nyt on vielä ihan auki, että tuleeko tästä videosta mitään. Vittu! Mä menen kohta nimittäin heiluttelemaan lerssiäni tuohon tielle, jos tuo yksi suunta sen väärään suuntaan ajoi ei lopu. Niin, että tuleeko tästä videosta mitään, kun en tiedä yhtään, kuuluuko minun puheesta mitään vai kuuluuko siitä vaan sitä tuulenpörinää. Tässä siellä on joku ruston kappale tai joku. Mutta katsotaan, tehdään nyt tää ensin ja tuomitaan sitten.
Liha on ihan hirveä määrä. Saakeli. Enemmän kuin mitään muuta yksittäistä ainesosasta. Ei haittaa. On kyllä hyvän näköistä lihaa. Tästä olisi melkein voinut yhden paistaa vaikka pihviksi, mutta enpä kehto enää lopettaa. Ja viimeistä vietään. Voilaa. Nyt mulla on kaikki raaka-aineet pelikattu. Minä käyn pesemässä kädet ja siirrytään vokin ääreen. Ja vain. Ruvetaanhan virittelee vokkitulille. Vain kerran pamahti sormille. Noin. Öljyvä. Hieman chiliöljyä. Ja annetaan hänen kuumua niin pitkään, että tää on lähellä leimahtamispistettä. Sitä odotellessa voimme nauttia virvokkeita. Lyödään aromaattiset osat sekaan. Eli valkossipuli, chili ja inkivääri. Tässä vaiheessa voidaan runtata myös pippuri. Ainakin osa tätä tulee luultavasti vielä lisää jossain vaiheessa. Ja pippuria, kuten valkosipulia, ei voi olla liikaa. Lisätään noin 1/3 lihoista. Joo, ne alkas olla saanut väriä, nostellaan tuonne kohti reunoja. Ja lisätään keskelle lisää lihaa.
Noin. Nuudelit. Ilman maustepussia. Ehkä ihan tatsi vielä omppua päälle. Ei se mennyt ihan niin kuin piti, mutta kohta maistellaan. Noniin. Vituissa se meni, mutta syytän siitä vehkeitä, enkä suinkaan omaa amatöörimäisyyttäni. Tuommoista siitä tuli. Pakkohan sitä on maistaa, kun se on kerran väännetty. Pannaan poltin pois päältä. Poltin on mitä ilmeisimmin paskainen, se ei ollut riittävän kuuma. Pannapa kamera siihen. Ja maistellaan. Vähän tuntuisi kaipaavan suolaa, vaikka minä haluaisin siihen se puoli pulloa soijaa. Pavut on hyviä. Joo. Kyllä tätä pienessä kaljapöydässä vetää. Näihin ruokaisiin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Howdy ho!